Eli meidän pakko kaikki on mennä se isäntä käsky, että nyt lähdetään kastautumaan tuohon Kuusjärveen tuohon vaatepielä ihan nyt. Ei mitään kastejuttuja minä en halua ennen kertoa enkä kuulla, että jollain tavalla meidät on pitänyt kastaa ja kuitenkin tullakseen Jeesus tuntemaan. Ja se on se pyhä hengen kasta. Ja ei tämä vielä riitä, että kun Johannesta sanottiin täällä yhdessä kirjassa opettaja. Ja melkein samaan aikaan syntyi kuin Jeesus. Ja Johannes ei vielä tiennyt, että ne asiat tullut olemankin hengen varassa. Ja sanan varassa, vaikka sitä silloin kylvettiin ja komennettiin erilaisiin tehtäviin, kun ei ollut vielä Jeesus tullut. Niin se oli ihan eri asia kuin tänä päivänä. Ja tänä päivänä meidän pitäisi voida elämään sanan varassa. Ja ennen kaikkea, että se pyhä henki, joka kirkastaa meille sanan, niin se olisi siellä läsnä. Niin vaikka muuten kuin hyvin tunnettaisiin tämä Jeesus ja Jumala, mutta pyhä hengen työ on vähän heikompi. Minäkin sen verran rahoitan omaa elämään, että kyllä pienestä lähteen jonkinlainen usko säilyi Jumalaan. Ja sitä jopa ajan traktorilla 15 kilometriä kirkkoon kuuntelemaan. En muista mitään, mitä siellä sitten kuitenkin sanottiin. Ei kuitenkaan ollut tämä Jeesus meille tullut, minulle tullut tuttavaksi siellä käyntilöissä. Ja kuitenkin rukouselämä säilyi ja vastasi Herran rukouksiin siitä huolimatta. Vaikka ei ollut mitään haisua Jeesuksesta vielä. Ja siihen meni kuitenkin melkein 30 vuotta ennen kuin minä opin tietämään, mitä olla Jeesuksen seuralainen. Ja mitä kirkastaa tämä Jumalan sana. Vaikka Raamattu luvin, niin ei se haittanut mitään. Sitten sen jälkeen, kun kirkastui tämä Jeesuksen työ sanan varraan, niin minä ajattelin, että kun ne siellä uskovin seurassa kävi, että ne sanoi monikin, että hyö on Raamatun lukenut jo läpi, että kyllä hyö tietää. Ja kyllähän ne tietysti on lukenutkin kenties läpikin, mutta sanovat monet ja suuri osa, että eihän niitä sukuluetteloita sieltä kukkaan rupea, että eihän niitä koe mitään sua. Niin mie hölmövessä sanoi, että mie se kyllä nyt luen sanasta sannan tämän kirjan, että sitten se on sanna, että mie on lukenut Raamattua. No, ei se paljon auttanut, mutta kyllä sieltä sitten kirkastettiin vanhan testamentin elämme ja tämän uuden, mitä nyt meille pitäisi saada ja meidän vastaanottaa. Ne ennen teki toisella tavalla vähän kuin nykyään. No, sitä varten me nyt täällä koolla ollaan, että Herra on täällä läsnä. Sitä ei tarvita nyt ennen epäillä. Täällä on uskonveliä ja sisäriä. Ja siinä se meidän luonnonkappale lentää justiinsa. Meillä olisi niin paljon täällä ihailtavaa täällä Suomen nimellä ja maassa. Ja mutta ei, se ei saisi kuitenkaan miksikään ylpeydeksi olla, vaan opetukset. Ja tästä meidän tulisi kertoa lähimmäisille, että
ei vaikka kuin hyvät oltavat tänne suotas, niin ne ei ole vielä mitään sen rinnalla, mitä taivaassa on. Ja lauletaanpa nyt sitten ihan virsi semmonen. Tämä on Estelan sydämelle kyllä annettu tämä virsi, mutta minä nyt vohkin sen sieltä. Ja hengellinen. Hengelliseltä puolelta, sieltä loppuosasta. 489. Tässä kerrotaan aika paljon tästä Johannes Kastajan päivästä. Ja voidaanko vielä ennen tätä virttä niin aloittaa Isä meidän rukouksella. Että me kaikki kuitenkin tahotaan palvella Isää. Isää meidän, joka olet taivaissa, olkoon sinun nimesi. Tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi, myös maan päällä niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme. Anna anteeksi meidän syntimme, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta, sillä sinun on valtakunta, voima ja kunnia, iankaikkisesti. Aamen.